No niin, moro vaan kaikille, se on Uxmob täällä. Ja tänään pelataan MV3 livenä ilman facecamia. Ja joo, mä sanoin viime videossa, että mä yritän parantaa näiden videoiden tekoa, laittaa sen facecamin ja näihin livekomeihin. Ja että meikä tekisi tällä viikolla enemmän videoa, kun mä nyt en ollut tehnyt videota viikkoa, pälä. Mitä sitten tapahtuukaan, kun meikä tekee 24 tunnin livestreamin, meikällä menee unirytmit sekaisin. Ja by the way, 24 tunnin streamissa kesti 26 tuntia. Ja sit meikä nukkui 12 tuntia ja mä aloin pelaamaan. Ja sit mä tein 17 tunnin streamin. Vaikka sekään ei ollut tarkoituksellinen, että se on niin pitkä. Ja sitten mulla meni taas unirytmit sekaisin. Mä nukuin seuraavana päivänä 16 tuntia. Että joo. Kello on nytten 5:30 aamulla. Ja meikä pelaa nytte Jamin kaverin kanssa. Täällä näin. Joo. Hei. Ja Kaliorotta jäätyi saman tien, kun sä sait puhua. Äsken riitti... Ei mulla oo mitään. Äsken sillä riitti juttua niin paljon, että huhuu. Pelottaa tämä YouTube. On se kauhea, että tää YouTube on mennyt. Sä voit sitten Huksi selventää näin, että on hevosvälin tässä itsekin, et ei kannata tulla sit kommentoimaan sinne, että milloin Kali tekee tuota uutta videota, koska se on lopettanut sit YouTubea. Meikä vaan pelaa sen accountin. Joo. Hienosti kommentoi. Ja siis täällä on oikeesti aina öisen. Oho, meidän tiimillä yhdellä on 4 palkinyhty. Kahdella. Meillä, me ollaan suomalaisia, niin meillä tietysti on vain 3 palkinyhteydet. Mikä on ihan paska, koska nää ottaa päästäkin vittu puolipas. Joo, ammuin kyllä vähän ohjelma. Mut siis tosiaan, teidän tehtävä on nyt siellä YouTubessa laittaa sinne YouTube-boksiin. Mitä mieltä te ootte, että... Haluatteko te nähdä nämä livekomit ilman facecamia tai tällä hetkellä, kun mulla ei ole mitään hyvää, niin kuin, hyvää kameraa, millä kuvata facecamia. Tai ainakaan tällä hetkellä, tai siis on hyvä kamera tällä hetkellä, mutta ei ole niin kuin hyvää jalustaa sille, että tämä on tämä retu. Mutta siis niin että haluatteko te siis nähdä... Perkele. Mä en enää tiedä, mitä mä puhun edes. Siis, joo, nyt ollaan hyvän alussa. Eli, haluatteko te nähdä facecamilla, mikä vähän lakaa, niin näitä videoita, vai haluatteko te nähdä ilman facecamia? Ja meikä yrittää hommata uuden semmosen hyvän kameran, laadukkaan kameran, minkä mä saisin niinku laitettua johonkin jalustaan. Ui vitsi, se ei fanustandit. Koska tällä hetkellä meillä on kamera, mutta siitä on mennyt kiertiet rikki. Ja sitä ei pysty laittamaan mihinkään jalustaan. Mä en oikein pysty kuvaan naamaa, niin sillä. Ja mä tiedä, se ei muutenkaan mun kamera. Mä en tiedä, paljon mä saan sitä käyttää. Mä ajattelin, että pitäisikö mun ostaa GoPro, joku GoPron kamera, vai pitäisikö mun ostaa joku ihan kunnon joku muu kamera. GoProlla aina pystyisi tekemään kaikkea muutakin siistiä. Meikä olisi kuollut mun pakettiin. Meikällä on nyt striikki. Mä oon täällä spawneilta. Mullakin oli siinä 12 tunnissa. Sitä on käsittämätön, miten jotkut on itseasiassa kämppinyt. Siis mä oon tyytyväinen siitä, että jos ne kämppin, niille ei ole assasin. Joo, se on ihan miellyttävä asia, että ne istuu jollain blind assasin tosi punttaa sua. Kato siinä, yksi jätkä kämppäs ihan hikisen. Mä en hävi! Kata. Ole hyvä, auton saa vähän. Anna mulle, kiitos.
Ota se vielä pitkä. Sori. Mä en tiedä yhtään, mä oon kahden spawnin välissä. Oi vittu. Paukasin. Siis ku... Tuolla menee jätkiä. Ei kun mui... Mitä vittua sä teet siinä kulmassa? Come on, dude. Meikä vaan nyt kämppii, meikä luo striikkiä. Ei siitä tulla, vittu kun meikä on paska tällä. Yrittääks tää jätkä hunttaa mua? Ne vaan spawnaa tonne kulmaan, mut mä en uskalla mennä, koska mä kuolen. No, mennään. Let's go, teammates! Täällä on joku sampre. Ja tota, niin. Kiitos muuten oikeesti niinku, mä en edes oo. Mä unohdin niinku ainut asia, mitä mulla oli tässä kommentoimassa teille, niin kiitos tosi paljon kaikille, jotka olitte katsoa mun 24 tunnin striimi ja sitten sitä 17 tunnin striimi, mistä mä en tehnyt mitään ilmoitusta. Mä vaan aloin striimaa. Ja periaatteessa mähän olisin pystynyt tekemään 24 tunnin striimiä putkeen, mutta kun homman nimi on se, että mä en tajunnut alkaa striimaa silloin, kun mä aloin pelaa, kun mun piti mennä nukkumaan. Eikä pelata niin kauan, kun mä pelasin. Oo, mä kuolen tuolla sniperi. Mä niin kuolen. Mä oon niin kuollut. Tutti hitmarkin mun. Juokse. Ai, voi vittu, meikä muuta ottanut sitä vestiä pois. En mä tarvii vestiä, älä. Se on ihan turhaa tässä vaiheessa. Mä sain muovin meinaa. Ahaa, helvetti, hupsi sai muovin. Live-komi ja muovi, oi että. Voita doublea tästä vähä GS. Vähän GS, mä jaksin doublea. Täällä on niin huonot palkit. Mut siis oikeesti, jos te ette millekään mulle tässä kommentarossa tai no live-komissa, jälkikomissa laita tykkäystä, niin laittakaa edes tulle muoville. Mä en oo niinku pitkään aikaa taas pelannut tätä. Niinku... Eilenkin mä pelasin, mitä mä pelasin. Oliko se yli 20 tuntia BO:ta? Mä en tehnyt mitään muuta, mä vaan pelasin BO:ta. Siis mitä? Siis BO2, en ykköstä. Koska mulla ei oo ykköstä vielä. No joo. Upsi, mulla kousi. Joo, mut se on ihan paskaa. Miten mä sun lahjoittaa sulle? Haluatko toisen? Haluatko toisen? Voit sä lahjoittaa mulle toisen, sit mulla laittaa kiveveen koustis. Noin. Sovita, no saat sen jakaa. Ei, mut siis ihan... Ei kukaan haluu semmoista. Siis mä kuolen sen takia, kun tää heitti random naatio. Mä tiesin, että toi auto räjähtää sen naattiin. Paitsi, että mun olisi ehkä kannattanut juosta, koska se ei räjähtänyt hiipiin. Mut joo. Laitetaan tää muovi ilmoille. Pitkästä aikaa. Muovia. Siis eihän mä... Siis mä olin PO2, mä pelasin niinku yli 20 tuntia. Mä en kertaakaan ollut... Eiku oliks mä pari kertaa online pelaamassa, mutta... En enempää. Mä pelasin chompeja ja tämmöstä. Et... Mm. En mä pelannut 20 tuntia zombia, se vasta siinä onkin, että pelattiin ihan vähän zombeja. Siis... Aa niin, että te sitten veitte kaikki kustannukset. Tuolla... Joo. Aika paljon yritettiin triksottaa. Tuossa oli niinku koko tiimi, ja näettekö te paljon ne otti markkia? Mä ammuin jokaista selkään, ja ne ei kuollu. Ups. Hei, meikä haluaa muovi vielä tähän. Mietä muovi. Hei. En saa, mä oon paska pelaamaan. Anteeksi. Niin. Mä haluan vieläkin painottaa, että mä varmaan tän jälkeen, kun mä oon tehnyt tän, niin mä varmaan alan striimaa. Mä en tiedä. Mut siis, ai niin, yksi juttu mulla oli vielä. Hei, jos ootte vielä tänne asti 10 minuuttia kuunnellut mun jälkikommentaruja tai kattonut tätä peliä, niin tota, mitä mieltä te ootte? Haluatteko te nähdä zombeista videota. Oikeesti, haluatteko nähdä zombeista videoa? Nyt mulla on vähän motiivilla zombeja tällä, kun mulla on
Mulla on niitä eri mappejakin siitä, kun vaan tauni. Niin haluatteko te nähdä zombeista video? Laittakaa kommenttia sekin vielä. Ja ei mulla varmaan muuta. Onks Jamilla? Ei oo muuta, mutta koette yhden päästä mua. Joo, nähdään ensi videossa, jättäkää tykkäys ja tilatkaa, jos olette uusia, ja jättäkää dislike, jos ette tykännyt. Se oli mun puolesta, moi moi.